go long. I check. Check middle. Check. One in short. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Mitä vittu ennen se on viime? What the fuck? Zigzag go middle. Terrorists win. Nice. Go long, I check box. Great. Oh. Two coming to double doors. Okay, okay. Good job. Duckisien counter terrorist force. Mitä vittu, eikö se ole saanut puolen tunnin bänni? Go plant. Planting. Bomb has been planted. Last one long without a sniper. Tästä ei tuu mitään, jos ne nyt sen saa vittu. Go long. Kill him.
Ruby. One going B. I'm throwing a flashbang. Go B quick. Flashbang. Grenade. Smoke. What the fuck? What you throwing small and flash and grenade? Vittu, että oli loistava. One flash, one small. Mä menin kautossa niin vaivaa. Oliks niille joku näin, tuolla oli ahvi. On kyllä vitun tasainen match. Nolla. Hold on. Let's go, let's go! Sit down on first. Smoke! Two kills and go away. Mitä vittua toi pommin kantee tekee? Tuu klutsaamaan, siellä oli se etes. Please don't on long. Hold long, okay? Mitäköhän vittu, miks porukka ostaa? Mä vielä eku. Oli hyvä eko. Autossa nippu saatu. So that we may be free. Sit down on long, okay? Do you can be? Thank you.
hyökkää rinniä aika hyvin. One middle minus 94. Nice. And one A. Check city or check middle. Check middle, middle. Nice. Go A, go B, go B. Up tunnel. Kill noobs. Kill noobs. Okay. Nyt mä en halua kuolla. You will win this one. Go B. Don't stop. I throw a flashbang and then all go B, okay? One on middle. Throwing a flashback. I'm throwing a flashback. Let's go. Nice. GG guys. Enkä saanut mitään. Joo, mut tosiaan tällaista videoa tällä kertaa. Muistakaa kommentoida mitä piditte ja nähdään ensi videossa.